No niin, morjesta vaan ja tervetuloa uuden videon pari. Tää reissu on kaikki tosi hyvin. Tuli vedetty äsken kopteripuuhun. No, mutta sellaista se on, mitä keväällä sattuu. Onneksi kuitenkaan, niin mitä nopeasti katoin, niin ei hirveästi mitään suurempia vaurioita tullut siihen, mutta kuitenkin tällä kertaa lähdetään yöksi metsään, pistää vähän tulia pystyyn ja kokkaillaan vähän hyvää ruokaa, normaali tapa. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Eiköhän lähdetä sitten metsikköön. Tässä tuli tällainen rakennettua tuossa noin muutama vuosi sitten pahimpaa pandemia-aikaa ja tänne sitten tuli vetäydyttyä pariksi yöksi. Joo, nää on kiinnitetty nämä kaikki puut tähän pystyssä oleviin puihin ihan pelkästään narulla, et mitään ei ole naulottu kiinni eikä ympärillä olevia puita on vahingoitettu mitenkään. Vähän yllättynyt, että tää on yhä edelleen pystyssä täällä. Täällä on yhdelle ihmiselle makuupaikka. Siellä sais pötkötellä. Vähän on havunnelasta kypsynyt siinä. Kyllä siinä varmaan periaatteessa pystyisi nukkuu vielä. Vähän siistiä aluetta. Hyvä tullis. Joo. Mä otin itse asiassa tähän reissuun mukaan toisenkin majoitteen. Luxen mini-piikäksälän ulkokuoren sisäteltaa, että on ollenkaan. Ja on ollut ihan varma, että onko tää hökötelmä täällä vielä pystyssä, että en viittinyt sen varaan laittaa tän yön reissua, että on vähän vaihtoehtoja, mistä valita sitten. Mutta joo, katsotaan. Pitää varmaan siistiä tätä aluetta tästä pikkasen. Ja sitten polttopuita ehdottomasti, se on ensimmäinen juttu sitten. Pitää kerää aika lailla sitä tuohon ympärille. Mä oon tuossa kesällä varasin tämmöiseen yönnilliseen talvireissuun pikkasen puuta, että tuolla oli muutama semmonen pystyyn kuollut karahko, tai oikeastaan pökkölö, miksi niitä kutsutaan, niin olivat ne monta vuotta olleet siinä kuolleena ja otin ja kaadoin ne pois sitten ja pätkin sopiviksi paloiksi, niin pääsen niitä käyttää sitten tänään. Ja pitämään itteni lämpöisenä. Ai vitsi. Kyllä todella jees. Hyvä fiilis. Päästä taas vähän tullistelemaan luontoa. Kyllähän tonne kelpaa lattiansa laittaa, jos niikseen on. En ole vielä päättänyt, että pistänkö teltan pystyy tuohon vai nukuuko tuolla. Toi olisi kyllä aika kätsypaikka. Mikäpä siinä, käytetään sitä. Sitä vartenhan se on tullut tehtyä. Aikamoinen viritys. Niinhän ne aina.
Jaha, sitten lähdetään hakemaan pöllit tuolta paikasta X. Siinä nyt olisi pari pölliä. Ja vaan tulee aina lämmin näissä polttopuuhommissa. Lämmittää moneen kertaan. Ai että. Vitsi kun se flippasi niinku nurin tuolla varmaan joku 15 kertaa ja niitä saa sit koko ajan olla nostelemassa kyytiä. Rankkaa hommaa, mutta nuo on ainakin tarpeeksi isoja, ei oo mitään pikkutikkuja. Luulis palava muutama tunni ainakin, ihan nätisti. Ai että, kauhea duuni. Olen moottorisaalla tähän vetässä pikkasen pisteitä ympäriinsä ja ajattelin, että se nappaa vähän paremmin tulta itteensä. Ja mulla on tuossa kirves. Käytetään sitä seuraavaksi ja hakataan siihen vähän lisää vielä knölliä ja lovea, niin se ottaa vähän paremmin sitten tulta itteensä. Sitten ei muuta kuin latomaan vähän puita siihen päälle.
jonkinnäköistä rakovalkeet. Sitä on hyvä vähän tukea, ettei se pääse flippaa sitten nurin vielä. Hui. Oi jumala, toi on lämmin. No niin. Katsotaan kuinka käy. Mulla on siellä yksi sytytyspala joukossa ja saa nähdä kuinka vaikeita se on tulla tähän. Veditään sivulle tämmöset pienet tukipuut, ettei tää päällimmäinen pölli pääse tosta kierrättää päälle tai kaadu tuonne taakse. Katsotaan, onko niistä mitään hyötyä. Toivotaan. Nyt vaan pitää ruokkia tuota tulta, että se oikeesti lähtee. Happiongelma. Tässä on lisää happea. No, mutta mitä isompi vika, niin sitä isompi leka. No niin, kylläpä se siitä sitten vissiin lähtee. Hyvältä alkaa näyttää. Tässä pitäisi nyt tosiaan tuulla nyt ensin itätuulta muutama tuntia, sitten iltaa kohden niin se kääntyy sitten pohjoistuuleksi. Eli nyt idästä kun tuulee, niin savut lähtee tästä kivasti tuonne länteenpäin ja nyt sitten tietysti iltaa kohden niin tulee pohjoistuuli ja sitten alkaa vähän puhaltaa tuolta päin enemmän, mutta siinä on aika paljon puita, niin mä ajattelin, että se ehkä mahdollisesti antaa suojaa tässä, niin ei tule kaikki savut ihan naamaa, mutta ainahan tätä istumapaikkaa pystyy siirtämään sitten vähän tuon nuotion eteen, missä se sitten hohkaa tuo lämpö kaikkein parhaiten. Näyttää siltä, että rakovalkeakin syttyy ihan kivasti tuohon noin. Aina semmonen pieni projekti näiden kanssa, että lähteekö se palaamaan vai ei, mutta tämä lähti oikein kivasti. Kerran oli kyseessä kuivaa puuta. Sehän sitten alkoi ostaa luntakin vielä kaiken päälle. Se on semmonen about 6 metriä sekunnissa tuulee ja lunta tupruttaa ja puut vaan vikisee tossa noin. Tulee kyllä mielenkiintoinen yö tuon majoitteen kanssa. Nitisee ja natisee koko aika lailla.
Tulee jännittävä. Mitä se alkaa näyttää niinku oikealta? Just siltä kun pitäisikin. No niin, tilli ripsis vaan. Pikkasen lääkkeeksi. Ei yhtään enempää. Ei tarvittu kyllä siekkiä. No niin, näin tää homma toimii. Saha on ihan käyttökelvoton. Pystyy kuoleta vaikka kuinka paljon täällä näin. Pakko sanoa kyllä, että tommonen rakovalkeinen, se on ehdottomasti kyllä erittäin toimiva tuli- ja lämmitysmuoto tällaisessa leirissä. Että palaa tosi hitaasti, tasaisesti ja antaa mukavasti lämpöä. Se on kyllä hieno keksintö kyllä. Yes. Tässä näin mä ajattelin hetken aikaa istua tässä iltaa tai odottaa, että ennen kaikkea ilta tulee ja fiilistellä vaan tätä lämpöä tässä ja tää luonnon hiljaisuutta ja kauneutta ja luntakin rupi tuossa tipruttaa ihan kivasti, niin mahtava keli. Hieno fiilis täällä olla ja ruvetaan sitten tuossa vähän iltahämärissä tekemään ruokaa ja palataan sitten asiaan. Yes. Otin tuossa äsken säätiedotteet ja ilmeisesti tätä lunta tulee nyt sitten koko illan ja seuraavan yön. Ja ajattelin siinä, että nyt on muutama tunti tästä tupruttanut tulemaan, niin viritin tämmösen katoksen tähän. Tuonne sisälle nukkumapaikkaan puhalsi aika lailla lunta tuossa äsken. Ja sitten kun mä menen nukkumaan tästä näin, niin tästä vaan kaataa tän puut matalaksi, niin tää pressu taittuu tuohon seinäksi sitten. Saa siellä sitten ihan rauhaksi nukkua. Tartti ottaa lunta naama. Tämmönen pikku pikapatentti. Tulee ihan hyvin lunta tässä näin. Kellokin on jo 4:15, että
Tässä ei enää valosaa aikaa paljon. Varmaan semmonen tunti. Sitten on jo ihan pimeätä. Tää on kyllä ihan törkeä siisti. Alkuun tässä on ihan jumalaton jumppa aina saada kaikki systeemit kondikseen. Sitten kun tänne pääsee ja saa vähän tulia aikaiseksi ja persettä penkkiin ja saa vähän niin sanotusti ihmeteltyä ympäristöä, niin tää on oikeesti tosi makeet homma. Erittäin hyvä vastapaino arkeen. Suosittelen. No niin, sitten päästäänkin kokkailuun pari vihdoin viimein. Elikkäs, hyvin simppeli homma. Siinä mulla on pala läskiä ja sitten paketti pekoni. Noin, se on siinä. Tänään olisi voinut väliin laittaa pikkasen jotain kasviksia, mutta ajattelin kaupassa, että jätetään se kasvisten mutustaminen nyt sitten toiseen kertaan. Tehdään tämmösiä miesvartaita. Niissä me saadaan tää viritettyä nätisti. Siinä meillä on oikein ongelma. Savua silmiin. No, joskus se pysyy siinä sitten. Ainakin hetken aikaa. Tänään kun tässä on ollut aika savusa tää meininki, niin ajattelin, että ruokajaamuksi menisi ihan hyvin tämmönen savuinen olut, tumma olut, niin lihavarrasta ja savuolutta rakovalkien ääressä, niin mikä sen parempi. Tilirimpsis vaan. Ai että. Yhtä hyvä kuin ennenkin. No niin, eiköhän se olla pikkuhiljaa olemaan valmista. Vähän tuppaa savuttaa täällä näin. Oi. On kypsä ja hyvä. Oi sissu sentään. Nyt on kyllä maut kohilla. Oi. On vähän savunen ilta ollut tässä tänään.
vaikka kuivaa puuta, niin tuuli on pyörittänyt tätä savua aika lailla edestä taas, että tässä on saanut aika lailla väijyä ympäriinsä. Ai että on hyvä. Ai kauheita mikä savu. Alkaa täällä tuli tekee loppuansa. Olen tässä tulistellut nyt monta tuntia ja oli kyllä hyvät pöperötkin ja hyvät juomat ja oli ihan mahtava ilta täällä luonnossa. Lunta se kun tupruttaa. Ei tullutkaan ihan niin kovaa pakkasta kuin piti alun perin tulla. Että on vaan semmoista, mitä mä sanoisin, -5 astetta. Että ihan mukava. Lämmin yö tulee sitten nukkuu tuolla makuupussissa ja siellä se makuualusta odottaa. Mulla on siinä pivypussi mukana ja talvimakuupussi. Ei haittaa, vaikka vähän tupruttais vähän lunta sisään, niin pitäis pärjää ihan hyvin. Ja lunta sataa yhä edelleen. Kello on jotain 9 pintaa. Alkaa ole mulle ihan sopiva aika lähteä nukkumaan jo, että tässä on tullut koko päivä tulisteltua tässä näin ja puuhailtua täällä mettässä, niin nyt hyvissä ajoin nukkumaan ja ottaa toivon mukaan tuossa hyvät yöunet ja sitten huomenna aamusta jatketaan. Mulla ei mitään ihmeellisiksiä nyt tossa oo, että ei oo tähtitaivaata tarjolla ja aamupalaakaan todennäköisesti ei oo tossa, että ehkä todennäköisesti vaan kahvit keitetään ja sit pistetään kampsut kasaan ja lähdetään kotiin sitten lämmitelee luita. On kyllä ollut tosi kiva ilta tänään, että tää tulistelu vaan, niin tää on mulle semmonen herkkä alue kyllä, että mä tykkään tosta kyllä niin todella paljon. Ja hyvää ruokaa ja pikkasen vähän juomaa ja tuossa koko illan kuunnellut musiikkia täällä metsässä ja fiilis on ollut kohdallaan. Minä tykkään todella paljon näistä reissuista. Ja eipä siinä. Mä kömmin nyt tonne makuupussiin ja huomiseen. Hyvää työtä. Huomenta. Oi, olipa yö. Kaikki paikat ihan jäässä. Takki sai eilen vissiin aika lailla kosteutte. Nyt se on ihan
Ihan kivi kova. Samoin hanskat. Tommosia koppuroita. Tuli nukuttua aika hyvin tossa noin. On ihan mukava lämmin paikka. Luntakin satanut näköjään yöaikana aika lailla. Onneksi oli vaihtotakki mukana. Tarvitsee jäistä koppuraa näin päälle laittaa. On vähän kohmea olo. Nielussakin tuntuu jotain vähän ihmeellistä. Että ei tullut vissiin ihan tarpeeksi sitä lääkitystä otettua. Että no nyt maistuisi kyllä kuuma kahvi. Oi. Tuo on yksi pahimpia kokemuksia tulla tuolta lämpöisestä makuupussista ulos kylmää ilmaa. Pitäis vähän liikkuu. Siinä tuli tulisteltua vielä hetki aikaa, kun kamerat sammutettiin. Ajattelin, että no, tätä herkkuu pääsee niin harvoin kokemaan, niin istuu siinä vielä ainakin se 2 tuntia. Että kyllä illasta huomasi sitten, kun meni tuonne makuupussiin, niin silmissä oikein tunsi se, että niin savussa on tullut oltua ja paljon. Että oli aika monen fiilis kyllä siinä. Että piti ihan yksi burranakin ottaa, kun mennessä rupee toi pääsärky yllättää tuossa noin. Ei pojat. No niin, kyllä se siitä vanhoilla hiiloksilla lähtee. Se on hyvä olla mukana tämmöisellä reissulla vähän vaihtovaatteita. Tuossa viime talvena kun tein vastaavanlaisen reissun, niin sukat pääsi kastuun ja no, mulla oli silloin villasukat kyllä mukana, mutta kyllä se niinku opettaa aika nopeasti kyllä sitten, että vähän vaihtovaatteet pitää olla, että vähän joka lähtööt. Elikin tuli sitä lunta aika lailla, ja kun mä tein tuon katoksen tohon noin, niin sitä katoksen päällä olevan lunta, se alkoi sulamaan sitten ja sieltä sitten tiputti pikkasen vettä ja pimeässä kun sitä ei huomaa, niin salakavallasti sitten vaatteet kastuu. Joo, se on pakkasessa sitten vähän huonompi juttu. Tiukassa on. Ai vitsi sentään. Kyllä musta tuntuu nyt, että mä keitän vaan kupposen kuumaa vettä ja lähden juomaan Essobaariin sitten vaikka nuo kahvit tuosta sitten. Niin vähän laitetaan lämmitä sisälle ja pois vaan täältä ihmisten ilmoille. Ai. Oi vitsi sentään.
No niin, tästä lopusta tuli aikamoinen kankea pätkä. Mulla olisi tässä aika lailla kohta leiri kasassa ja video tulee päätökseensä. Kiitoksia kun olit taas matkassa mukana ja tästä tuli taas tämmönen pätkä tällä kertaa. Joo, eipä siinä. Sanat on kaikki hukassa. On niin miesjäässä. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.